Onks teillä huomenna mitään? Ei oo. Onks sulla? Ei oo mitään. Hei, mikä toi on? Se on varmaan se näsinneula. Aa. Ja mitä noi tekee? En mä tiedä. Hei, oota, mikä toi on? En mä tiedä. Siis on toi Petteri ihmetyyppi, kun sanoo, että nähdään Päätalolla, mutta sit se ei kumminkaan ole niinku missään. Jep, siis en mä tajuu. Ottaa tekvyön pois. Ottaa haarit pois. Ottaa sukat pois. Ole hyvä. Siis eihän täällä oo ketään. Missä kaikki luuppilaiset on? Ne on kaikki siellä vanhalla toimistolla. Ihme hervantovihaajat. Selvä. Täällä yleiseen pakametta. Mitä tehdä täpätä edelle mäyräkoiralle? En mä tiedä. Anna tänne. Kanada. Takaisin yläkertaan. Ja kun tässä se toisaalta on niin helppoa katsottuna, niin tuosta vaan napauttaa. Joo, ei tarvitse sormia. Niin. Just like a fingerprints. Yes. Mitä luulet, onko se tuolla? Jaa, pannu vai? On. Ai on vai? On. Hei, kato, nyt se tulee. Moi. Moi. Siis ihan tosi mukava jätkä. Helvetin mukava jätkä. Voi veljet. Minkälainen päivä sulla on tulossa? On normipäivä. Minkälainen päivä sulla on? Normipäivä. Hei, mitä noi tekee? En mä tiedä. Mitä sä mulle rupeat? Hei, mäkin on Tappara-fani. Moro. Siis eikö se Lupin toimisto ookaan täällä? Siis Lupin toimisto. Sehän on nykyään Hervannassa.
Selvä. No, mitenkö on ATK YTP-toimikunnalla budjetti riittää? No, Eve keksi veti sellaisen ässän hihasta, että huijataan hallitusta siitä, että meillä on varat lopussa tilaongelmien takia. Ja sitten ajateltiin, että majoitetaan porukka Koskipuistoon ja käytetään lisärahat siihen, että virkistäytään itse. Eli siis ryypätään. Tämähän on pöyristyttävää. Suorataan korruptiota. Tämä ei ollut ATK-YTP-toimikunnan virallinen lausunto. Meillä on tässä illalla kokous, niin sen jälkeen voidaan sitten keskustella tästä. Älä hei viitti julkaista tätä. Moi. Petteri, Mitä te täällä? mä heitettiin sua kaikki alta. Missä sä oot ollut? Siis YTPhän on vasta ensi viikolla.